Niin. Tässä on takana jo. Niin terve. Takana monta kilometriä tässä jo. Mennään vähän tien poikkeukseen. Heitän kaksi pyöräisiä, mutta heitän tämmöisellä ruisvoimalla. Ruisvoimalla heitän nyt. Miehtä tietä. Tässä on järvellä. Järvellä pyörä heitty tuossa. Näin hyvä keli on. Ja lähti ajelemaan. Toinen kesäpäivä oikeastaan. Tässä se laji on tämmöisessä. Tämmöisellä Kiinan pyöräläylinen. Vaikka vaihtetaan 21. Siinä on komme. Tuommoinen tehty on. Piikki langa ja piikki tuommoinen hattu jäissä aja. Piikki langasta tehty tuo. Mun on herrasmies. Olki hattu jäissä. Sopiva lämmin tuuli. Se mennään kohta yhdellä kerralla meihin. On hyvä suoraan ajettu tie. On vaikea ajaa tässä. Yhdellä kerralla. Siellä oli menössä. Menössä oli puutarhahommat. Kello on jotain 5. Viisitoista kilometriä on tää lenkki tässä. Kyllä se äkisiltään vähän jo jalakkoja. Käyvi on. Ei jaksa. Jaksa. Rekatti kalka. Tämä on tämmöinen sivun tie vaan. Sivutien keikka tämmöinen. Tämä on huono ajo vähän tämä. Huono ajo, kun tämmöinen sepeli on tämä. Joo, meipä sammunen tähän. Vähän se aikaa tässä. Ja sammunen. Tultiin piätielle. Tästä on 4 kilometriä meille 3. No niin. Pelkätti kuvattaako se? Joo, varla jatketaan. Joo, no niin. Jatketaan eteenpäin. Hyvin näkyy tuo varjo tuossa.
rakka jo. Veetti rakkaa tiellä jo. Puheita jo. Koivua. En mäkään tuoksu ennen vielä. Miltään vielä, mutta... Kiitos kun lämpöä saa lopulta, niin... Kasvamaan rupii kuvat sitten. Firman luokse. Joo, tänä päivänä on ruulla. Kevät kuhhaus oli tuolla. Puutarha tuossahan tuon. Tääkkihan olisi tuollaisia kukkia siellä. Vietosuomi. Joka laitti. Hakemassa lanttu sinne ja muuta vielä. Häkätitkö ne tuolla? Siellä ne on marjapensat seuraavat tuonne. Jätkin laitteen päästä. Pysäytän. Mitä ajaa persiin se? No niin, kiitos.